Treeni ei ole tehokas, jos lihakset ei ole treenin jälkeen kipeät. Siinä on yksi myytti, mutta näin ei ole ja nyt me kumotaan se myytti. Monet siis ajattelee, että treeni, jossa lihakset tulee oikeasti todella kipeäksi, on kehittävä ja lihaksia kasvattava. Mutta lihasarkuus johtuu itse asiassa siitä, että se treeni on aiheuttanut mikrovaurioita meidän lihaksissa ja palautumisen aikana nämä vauriot korvaantuu. Lihaskasvu johtuu siitä, että meidän lihaksissa tapahtuu proteiinisynteesiä lisääntyneesti. Ja tämä proteiinisynteesin määrä ei ole yhteydessä lihasarkuuteen, eli siihen, kuinka jumissa ne sun lihakset on. Mikä myytti murretaan seuraavaksi? Kerro kommentteihin. Ja hei, pistä tiliin seurantaa. Lisää treenivinkkejä on tulossa. Nähdään!